Moi! Tässä videossa me vedetään tämmöstä peliä nimeltä Ocean Liner Simulator. Ja tässä näköjään vissiin laivoilla tehdä jotain. Tässä näköjään pystyy valitsemaan laivoja. Täällä on näköjään lukittujakin laivoja. Tässä lukee, että katso video, niin voit lokata tämän laivan. Mä en varmaan kyllä katsonut videot, mutta testaa vaikka tästä Titanicin laika, kun se oli tässä ekana. Nyt painetaan tosta. Mä en pysty näköjään ottaa kuvaa tuo ykkösleveli. Tuossa lukee, että pitää mennä tuohon ympyrälle. Mutta en tiedä viittinkö mä tehdä sitä, että muuten mä voisin pistää täältä noin. Täällä on tämmöiset asetukset, niin katsotaan. Täältä näköjään pystyy laittamaan jäävuoria. Laitetaan ne täysille. Pistää noit laivat. Noniin. Ja laitetaan yö, koska Titanichan opposi yöllä. Mistä ihan yö. Tämmönen. Noniin. Katsotaanpas. Okei, tuossa on lähin jäävuori. Tässä on näköjään tämmöiset valot, pistetään ne päälle. Tuon näköjään saa kierroksia vähän lisää. Ja pistää ihan 5 kertaa, niin sitten päästään vähän nopeammin. Tossa sitten kuuluu semmonen piipittis. Kun mä pääsen tohon ympyrään, että niinku, se tarkoittaa sitä, että niinku nyt kannattaa pysähtyä, mutta mä en tiedä, että pysähtyä. Nyt. Nyt tossa on se jäävuori, johon me törmätään. Katsotaan riittääkö se yksi törmääminen vai pitääkö useamman. Nyt haluttu collision. Okei. Se ei vissi ihan riittänyt. Vai riittikö? Kun ei törmätään tohon toiseen jäävuoreen. Niin. Nyt luki fault. Ei, tästä tuli jotain mainittua, mutta pistetään ne pois. No niin. Tässä ehkä. Mä laitan vähän nopeammalle. Noniin. Nyt tää uppoo vähän nopeammin. Tää uppoo niinku melkein kuin Titanic, mutta tätä ei välttämättä katkee, mutta ehkä katkee. Mutta katsotaan nyt miten tapahtuu. Tässä voidaan katsoa komentosillaltakin siis, että okei. Näköjään ollaan jo veden alla komentosillalta katsottuna. Mitä tää nyt menee väärinpäin? Häh? No sinne se uppos kyllä. Katsotaan vielä joku toinen laiva vaikka. Katsotaan vaikka tää. Tai itse asiassa mä lopetankin tän videon tähän. Katsottiin vaan, että toi Titanic tosta uppoaa, mutta että jos te haluatte lisää tätä, niin kommentoikaa, että kommentoikaa, että joo, haluan lisää tai vaikka jotain. Mut kiitos kun katsoit ja muista tilata ja tykätä. Se olisi seuraavan video. Moikka!